Ja piip. Heippa ihanat örvelöt Indigo Ilves Tarotista. Mä ajattelin nyt tehdä ihan tällaisen lyhkäsen korttivalintatehtävän, valitse pino, tulkinnan ystävänpäivän kunniaksi. Ihanaa ystävänpäivää kaikille. Te olette ihan parhaat tilaajat. Mitä voi toivoa? Mutta joo. Eli mä ajattelin, että katsotaan totta kai tästä Tarot of the Heart-pakasta. Yksi kortti jokaisen pinoon. Ja sitten Moonology Manifestations-pakasta. Eli vähän sitä, että... No siis joo. Eli katsotaan sydämeen, rakkauteen. Mitä viestejä sulle tulee rakkauteen? Ja sitten tämä manifestointipakka, se antaa neuvon siihen, että miten sä voit tällä hetkellä parhaiten manifestoida sen, mitä sä haluat saavuttaa. Ja tosiaan valkkaa yksi pakka, yksi pino. Siitä menee vähän niin kuin idea, jos sä valkkaat kaikki kolme tai ehkä kaksikin. Jos on ihan pakko, niin se kaksi, mutta kyllä mä neuvon sitä yhteen tähtäämään, mikä vetää sua ihan oikeasti kaikkein eniten puoleensa. Ja tää on ihan ajaton. Tää on nyt ystävänpäivän kunniaksi tehty, mutta silloin kun sä näet tämän, niin tää on sulle oikea aika. No joo, lähdetään laittelemaan nämä pakat. Mitä viestejä rakkauteen mun örvelöille? Ihanille. Mä en nyt ota tätä. Maailma, se puhuu täyttymyksestä, jonkin syklin päätöksestä. Sitten tuli rakastavaiset. Rakkautta, sielun kumppanuutta, syvää yhteyttä. No joo, tehdään tälleen. Näin näppärästi valkattiin noi kortit. Eli kortti numero 1, kortti numero 2, kortti numero 3. Katsotaan sitten noi Moonology-viestit vielä. Voitte jo nyt fiilistellä, katsoa noita kortteja. Tuossa onko siinä heti joku, että silleen, okei, mä tiedän jo mikä on mulle. Rakkauteen, mitä viestejä mun muru örvelöi silleen. Viestit mun örvelöille sellaisena kuin me on meille tarkoitettu. Siitä. Ja 1, 2 ja 3. All right, sitä sitten haistelemaan. Pistetään vihreä aventuriini, rannekoruja. Vihreä aventuriini on pakan numero 1 päällä. Lapis. Lasuli on pakan numero 2 päällä. Ja karne oli pakan numero 3 päällä. Voit valkata kristallin mukaan, mikä kristalleista viehättää, tuntuu tutulle, vetää puolensa tai numeron. Tai ihan vaan tämän fiiliksen. Sä voit vaikka pysäyttää tämän videon. Ja hengitellä rauhassa, hengitä muutaman kerran syvään ja sulje vaikka silmät ja sitten avaa ja tee valinta. Ja kun oot valmis, niin voit jatkaa. Aletaan katteleen ensimmäistä pakkaa. No niin, teille ensimmäinen pakka numero 1, vihreä aventuriini.
te ketkä valkkasitte, teidän viestit on tässä. Temperance eli kohtuus oli rakkauspakasta, se on nyt rakkauspakka. Ja uusi kuu Vaassa, know you are loved. Tähän meinaa monesti uusia alkuja, mitä tulee rakkauteen. Tiedä, että olet rakastettu. Mulkastaan, mitä sanoo tämä kohtuuskortti. Täältä. Hän puhuu tasapainosta. Ja viesti on, täällä on erikseen tosiaan viestit, oletko ihmissuhteessa vai etsimässä rakkautta. Jos on jotain siltä väliltä, jotain sekavaa, niin totta kai kannattaa kuunnella molemmat viestit. Eli hänen viesti on. Ole tarkkaavainen tilanteen kanssa, tämä on tosiaan suhteessa oleville. Ole tarkkaavainen tilanteessa, mikä saattaa johtaa väärin ymmärrykseen, jos se jätetään hoitamatta. Jos ihmissuhde tuntuu haavoittuvalta juuri nyt, yritä välttää sun tunteitten johdattavan sua pois tai hakoteille. Eli älä anna tunteitten hallita sua, vaan hallitse sä tunteesi. Ylläpidä rauhaasi kuuntelemalla sydäntäsi ja päätäsi tasapuolisesti. Ja jos olet etsimässä rakkautta, tämä on aikaa suunnitella sun työn ja sosiaalisen elämän balanssia, ettei sä tuu missaamaan tilaisuuksia rakkaudessa. Sinä saatat myös uudelleen yhdistyä tai sopia jonkun kanssa, joka on sulle läheinen, tai antaa anteeksi omat väärintekosi ja päästää irti syyllisyydestä. Mikä tahansa sun tilanne on, kärsivällisyys ja määrätietoisuus auttaa sua ylläpitämään sun rakkauselämää. Se oli hänen viesti se. Ja katsotaan sitten toi uusi kuu Vaassa. Sulla saattaa olla vaakaa kartalla tai saattaa olla tekemisessä vaan kanssa. Ei ole pakko, tuossa on tosiaan jousimiestä myös. Uudet kuut meinaa uusia alkuja. Sä olet rakastettu. Uutta tai uudistunutta rakkauden energiaa on sinun ympärilläsi. Olkoon se perheellistä rakkautta, platonista rakkautta, romanttista rakkautta tai jotain muuta laatua. Olit sitten sinkku tai suhteessa. Uusi henkilökohtainen tai ammatillinen suhde ja sykli on alkamassa sinulle. Avaa sydämesi ja ole rakastava. Temppu on se, että pääset kosketuksiin ihmisten kanssa, joissa sinä pidät tai jopa rakastat. Olkoon se sitten romanttista tai platonista rakkautta. Jos etsit uutta ystävää, olet oikealla jäljellä. Työ- ja raha-asioihin. Uusi alku on hyvin todennäköinen myös sillä rintamalla. Rakkaudessa vain taivas on rajana nyt, jos sinä reagoit rakkaudella. Ja manifestointifokus. Tämä kortti on erityisen hyvä merkki, kun puhutaan romanttisesta rakkaudesta, romansseista, työhaastatteluista tai mistä tahansa tärkeistä ihmissuhteista. Ja manifestointimindsetti. Pohdi tätä toista ihmistä tässä tilanteessa. Mitkä on heidän tarpeet ja mitkä on heidän huolet? Mene ulos ja hanki uusia ihmisiä sun elämään. Tämä on tätä ystävänpäivän fiilistä nyt tässä näin. Mutta tosiaan tämä on ihan milloin sulle tahansa tämä viesti sattuu silmien eteen.
Kiitti, että katoit. Ootte mulle tosi rakkaita. Pitäkää huolta ja hirveästi siunausta. Moikka. Ja sitten pakka numero 2, lapislasuli. Jos tää veti sua puolensa, niin tässä on tulkinta sulle. Elikäs mulkaistaan nää. Judgment, tuomio. Tuli rakkauspakasta. Rakkauspakka. Ja ensimmäinen kuun neljännes Skorpionissa. Vapauta blokit. Skorpparin energia, sulla saattaa olla skorpparia kartalla. Tai jollakin, kenen kanssa olet tekemisessä, saattaa olla. Mä en pakota sille, sillä ei ole nyt oikeastaan mitään tekemistä minkäänkaan. Mulkollaan ekana tämä rakkauspakan viesti. Rakkauspakka. Ja tosiaan, tässä on erilliset viestit heille, ketkä on jo ihmissuhteessa, ja heille, jotka on etsimässä rakkautta. Jos sun tilanne on jotenkin kauhean sekava tai jotain siltä ja väliltä, niin totta kai kannattaa kiinnittää huomiota näihin molempiin viesteihin. Ja ihmissuhteessa jo oleville. Tarkastelemalla taaksepäin nykyisessä parisuhteessasi tuo tyydytyksen tunteita, kun sä ymmärrät, että sä olet tehnyt oikeita päätöksiä rakkaudessa. Tämä aika yhdessä, tämä nimenomainen aika yhdessä nyt vahvistaa teidän erityistä sidettänne. Ja jos olet etsimässä rakkautta, tuomio tuo loppuja ja alkuja. Ojentaen sulle toisia mahdollisuuksia ja raikkaita alkuja rakkaudessa. Saatat tuntea vetoa ystävään, josta tulee rakastaja. Tai entinen kumppani, entinen partneri palaa takaisin sun elämään. Mikä tahansa tämä tilanne sulle on, mennyt, menneisyys tuo arvostuksen rakkaudessa. Alright. Jollekin saattaa uudistua rakkaus tai joku saattaa palata menneestä. Tai ehkä sä koet vetoa menneeseen, menneisyyteen jolle kulle. Ja hetkinen, mä hukkasin, enkä hukannut. Sitten tää kuun ensimmäinen neljännes Skorpparissa. Vapauta kaikki blokkisi. Ja tämä viesti kuuluu. Kun kyse on sinun peloistasi ja muista negatiivisista tunteista ja niiden läpikäymisestä, sinun täytyy kaivaa nyt syvemmältä. Ainoa asia, mitä meillä on pelättävänä, on pelko itse, koska pelko blokkaa meitä. Vapauta aikaa puhdistaaksesi kaikkia toksisia tunteita ja tuntemuksia sun ympärillä. Älä anna ylpeyden estää sua näyttämästä, kuinka hartaasti sinä haluat jotakin. On okei. On täysin okei olla haavoittuvainen, jos sinä tiedät, että ihminen, kenen kanssa sä olet tekemisissä, on luottamuksen arvoinen. Ajattele muita yhtä paljon kuin itseäsi. Ja manifestointi miksi? Sinun tilanteessasi on valoa ja varjoja, ja sinun täytyy osata syleillä sitä. Älä jää jumiin yhteen ideaan. Ja vältä muutoksia, mahdollisuutta muutoksiin. Mä nyt suomensin sen noin. Ja manifestointimindsetti. Mieti, mitä mentaalinen detox, eli tämmöinen puhdistuskuuri, sisältyisi sulle esimerkiksi
Vältä ihmisiä, kenen kanssa sä riitelet helposti, tai väkivaltaa telkkarissa, jne, jne. Tee sille aikaa pian. Yes. Sellaiset viestit ja toimintatavat numero kakkoselle. Toivottavasti siitä oli sulle apua. Jätä viestiä fiilistä kommenttikenttään. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin laita tilaukseen. Kiitti, että mulkoilit. Oot tosi rakas. Moikka. Ja sitten pakka numero kolmonen. Te, ketkä valkkasitte sen, tai karneolin. Tässä on teidän viesti. Elikkäs. The Wheel of Fortune tuli rakkauspakasta kohtalon pyörä. Ja uusi kuu oinaassa, go for it. Uusi kuu, uusi alku. Näillä on ollut kaikki nämä, te olette luonnollisestikin vika pakka, mitä me nyt käyn läpi. Ne on ollut kaikki tämmöisiä uuden kortteja. Uuden alun, raikkaan alun. All right, mä hukkasin, enkä hukannut. Mulkoillaan tää kohtalon pyörä. Täältä. Tuossa. Ja tosiaan, tässä pakassa näille on selitykset teille, jotka olette jo parisuhteessa, ja sitten erikseen teille, jotka olette etsimässä rakkautta. Toki, jos sä oot sellaisessa tilanteessa, että sitä ei ota selvää, tai se jotain siltä ja väliltä toi heijastoo, toi rengasvalo on pahoillani, niin kannattaa totta kai kuunnella molemmat. Rakkauden kohtalo. Odota äkillistä, nopeaa muutosta rakkauselämässä. Tämä on hyvin positiivinen kortti, joten sinä olet astumassa tiiviiseen, onnelliseen vaiheeseen sun parisuhteessasi, mihin voi liittyä myös perhe, työ ja finanssi, asiat, jotka ottaa käännöksen parempaan suuntaan. Kohtalo saattaa myös tuoda sinut lähemmäksi kumppaniasi. Ja heille, jotka etsii rakkautta, voit odottaa rakkauden potentiaalin ottavan korkean yläkäännöksen, eli käännöksen parempaan. Se voi tulla helpotuksena tietää, että muutos on tulossa kaikesta huolimatta. Erityisesti, jos sä oot yrittänyt löytää kumppania, mutta et oo tavannut ketään romanttisesti. Muutos siihen on tulossa. Ole myös herkkä synkronismille sun ympärillä. Rakkaus on kohtalon omaista. Täällä kuuluu nyt poro. Älä välitä siitä. Okei, mä jatkan kohta. Hyvä luo, kun sillä pitää aloittaa aina, kun mä oon tekemässä töitä. No joo, mikä tahansa sun tilanne on, romantiikka, rakkaus tekee käännöksen parempaan. Ihana viesti. Ihana rakkauspakka viesti. Ja mulkoillaan sitten toi manifestointikortti tähän rakkauteen, eli uusi kuu oinaassa. No, toivottavasti kuulette mun ääntä jonkun verran ton paukkeen alta. Ja sitten, sulla saattaa olla oinasta muuten kartalla tai tällä sun tyypillä saattaa olla, mutta sillä ei ole oikeastaan yhtä mitään väliä tällä hetkellä. Uusi kuu oinaassa, go for it. Tämä kortti meinaa hyviä uutisia. Tilaisuuksia satelee ympärillesi ja lopputulos näyttää positiiviselta. Mene läpi niistä ovista, jotka ovat aukeamassa sulle. Sulla on kaikki syy uskoa, että sinä luot kaiken, mitä sinä tahdot. Vaikka se saattaisi tuntuakin, että maalin on vielä pitkä matka, jatka matkaasi ja ole rohkea.
Jahta unelmiasi lapsenomaisella innolla ja odota sinun halujesi tulevan tyydytetyiksi. Älä istu tekemässä suunnitelmia. Tartu toimeen. Tee tekoja. Tämä on elintärkeää. Jahtaa unelmiasi. Luota jumalalliseen ajankohtaan. Rakkaudessa tee ensimmäinen siirto, jos uskallat. Taloudellisesti ole aktiivinen. Manifestointifokus. Tämä kortti on erityisen hyvä merkki, jos tarvitset rohkeutta tai päämäärätietoisuutta, tai jos olet jahtaamassa jotakin tai jotakuta. Manifestointimindsetti. Ole päämäärätietoinen. Take action, eli tee tekoja. Ja lemppaa kevyt sydämisyys. Isolla sydämellä eteenpäin. Aivan upea viesti tuli tässäkin teillekin porukalle. Kiitos, että sain tehdä tämän. Kerro fiiliksiä ja kommentteja, mitä tämä sinussa herätti. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin pistä tilaukseen, heitä peukku ylöspäin. Se ei maksa sulle yhtään mitään, mutta auttaa mua suuresti. Kiitos, että jaksoit taas mulkoilla mua. Vielä kerran ihanaa ystävänpäivää. Ja mitä tahansa päivää, milloin sä tämän katotkaan. Hirveästi rakkautta ja siunausta. Moikka!